Tervetuloa, rakas kuuntelija, tämän rauhallisen illan tai kenties varhaisen aamun hetkeen. Olen iloinen, että olet löytänyt tiesi tänne, missä aika hidastuu ja nykyhetken kiireet vaihtuvat historian lempeään syleilyyn. Tänään matkaamme yhdessä ajassa taaksepäin, aikaan jolloin Rooman valtakunta oli mahtavimmillaan ja elämä sykki monin eri tavoin ikuisen kaupungin sydämessä. Tämän tarinan tarkoitus on tarjota sinulle rauhallinen hetki historian parissa, antaa mielesi levätä päivän huolista ja ehkä jopa auttaa sinua vaipumaan lempeään uneen muinaisen Rooman kaduilla vaeltaen. Anna ajatusten virrata vapaasti ja mielikuvituksen kuljettaa sinut kauas menneisyyteen. Olisi ihana kuulla, mistä päin maailmaa kuuntelet tätä tarinaa ja mihin aikaan päivästä. Kenties makaat sängyssäsi pohjoisen pimeässä illassa, tai ehkä nautit aamukahviasi auringon noustessa. Jätäthän kommentin kertoaksesi, on aina niin kiehtovaa nähdä, kuinka yhteisömme kokoontuu historian äärelle eri puolilta maailmaa. Jos nautit tästä rauhallisesta matkasta historiaan, muistathan tilata kanavamme, jotta et missaa tulevia tarinoita menneisyyden uumenista. Jokainen matka vie meidät uusiin paikkoihin ja aikoihin, joissa voimme yhdessä kokea historian elävänä ja hengittävänä. Mutta nyt, anna nykyajan huolten sulaa pois, sulje silmäsi jos haluat, hengitä syvään ja anna mielesi siirtyä aikaan lähes 2000 vuotta sitten. Tunne kuinka Rooman aurinko alkaa lämmittää ihoasi. Aurinko nousi hitaasti Palatium-kukkulan ylle, värjäten marmoripylväät ja hienostuneet seinämaalaukset lämpimällä kultaisella valolla. Senaattori Marcus Cornelius Rufus avasi silmänsä ylellisessä kubikulum makuuhuoneessaan, kun hänen uskollinen orjansa Alexandros astui äänettömästi sisään kantaen hopeista vesikannua. Huomenta, Dominus, Alexandros tervehti kunnioittavasti, pitäen katseensa alhaalla, kuten oli sopivaa. Aurinko on noussut ja päiväsi odottaa. Senaatti kokoontuu keskipäivällä ja sinulla on tapaaminen pretori Gaius Julianuksen kanssa ennen sitä. Markus nousi istumaan ja antoi Alexandroksen kaataa lämmintä vettä hopeiseen maljaan. Hän pesi kasvonsa ja kätensä huolellisesti, nauttien veden raikkaasta tuoksusta, johon oli sekoitettu hieman laventelia ja sitruunaa. Mitä muuta päiväohjelmaani kuuluu tänään? Hän kysyi, kun nuori orjapoika saapui tuomaan hänen puhtaan toogansa. Alexandros avasi vahataulunsa ja luki päivän aikataulun selkeällä äänellä. Aamiaisen jälkeen tapaat rakennusmestarin keskustelemaan uuden kylpylän suunnitelmista. Sitten pretori Julianus, senaatin istunto ja illalla olet kutsuttu konsuli Flaviuksen illalliselle. Samaan aikaan kaupungin toisella laidalla, Suburan ahtaassa ja meluisassa kaupungin osassa, leipuri Titus Valerius oli jo ollut työssä useita tunteja. Hänen pieni leipomonsa sijaitsi kerrostalon alakerrassa, ja uunin lämpö täytti pienen tilan miellyttävällä leivän tuoksulla. Rufus, tuo lisää jauhoja, hän huusi oppipojalleen, joka kiiruhti kantamaan raskasta säkkiä varastosta. Titus pyyhki hikeä otsaltaan ja jatkoi taikinan vaivaamista voimakkain käsin. Hänen vaimonsa Livia järjesteli valmiita leipiä koreihin myyntipöydälle, joka pian asetettaisiin kadulle ohikulkijoiden houkuttelemiseksi. Hinnat nousevat taas, Livia mutisi hiljaa, laskiessaan eilisen päivän tuloja pienestä nahkapussista. Jos viljan hinta nousee vielä, meidän on nostettava leipien hintaa, ja se karkottaa asiakkaita. Titus nyökkäsi synkästi, mutta jatkoi työtään sanomatta mitään. Plebejinä, tavallisena kansalaisena, elämä oli jatkuvaa kamppailua. Vaikka hän oli vapaa mies ja Rooman kansalainen, hänen päivänsä täyttyivät loputtomasta työstä vain välttämättömän toimeentulon saavuttamiseksi. Palatium-kukkulalla Markus asteli Peristylium-puutarhaan,
missä orjat olivat kattaneet aamiaisen marmoripöydälle. Tuore leipä, hunaja, oliivit, juusto ja hedelmät odottivat häntä, ja hän istuutui nauttimaan ateriasta samalla kun Aleksandros seisoi valmiina täyttämään hänen viinimaljansa vedellä laimennetulla viinillä. Lue minulle uusimmat uutiset provinsseilta, Markus käski, ja Aleksandros otti esiin papyruskääröjä, joita oli saapunut edellisenä iltana. Hispaniasta raportoidaan hyvää oliiviöljysatoa, Dominus. Egyptin viljatoimitukset ovat aikataulussa, mutta Britanniassa on ollut levottomuuksia pohjoisten heimojen kanssa. Aleksandros luki uutisia selkeällä äänellä, mutta hänen mielensä vaelsi kaukana. Kreikkalaissyntyisenä ja korkeasti koulutettuna hän oli arvokas orja, mutta silti vailla vapautta. Hänen ajatuksensa karkasivat usein kotikaupunkiinsa Ateenaan, jonka filosofikouluja hän oli nuorena poikana käynyt ennen kuin roomalaiset sotilaat olivat vallanneet kaupungin ja myyneet hänet orjaksi. Nyt hän palveli senaattori Markusta kirjurina, opettajana ja henkilökohtaisena avustajana, toivoen, että jonain päivänä hänen isäntänsä myöntäisi hänelle vapauden. Manumissio olisi hänen elämänsä suurin toive. Suburassa Titus oli saanut ensimmäisen leipäerän valmiiksi ja lähetti oppipoikansa viemään tuoreita leipiä varakkaampien alueiden taloihin, jotka olivat hänen vakioasiakkaitaan. Muista pyytää täysi hinta Korneliusten talosta, hän muistutti poikaa. He yrittivät viimeksi tinkiä, mutta me emme voi myydä tappiolla. Titus huokaisi syvään ja pyyhki jauhoiset kätensä karkeaan esiliinaan. Hänen selkäänsä särki jo nyt, vaikka päivä oli vasta alussa. Silti hän oli ylpeä työstään. Hänen leipänsä tunnettiin koko naapurustossa, ja hän oli onnistunut pitämään perheensä kylläisenä, mikä ei ollut itsestäänselvyys Suburan köyhemmille asukkaille. Markus pukeutui huolellisesti toga praetekstaan, purppurareunaisen toogaan, joka kertoi hänen asemastaan senaattorina. Aleksandros auttoi kankaan laskostamisessa oikeaoppisesti. Tämä oli taito, joka vaati harjaantunutta kättä. Muista, että pretori Julianus on ylpeä mies. Aleksandros uskalsi neuvoa hiljaisella äänellä auttaessaan. Hän arvostaa, jos osoitat kunnioitusta hänen sotilaspalvelukselleen. Markus nyökkäsi. Hän arvosti Aleksandroksen älykkyyttä ja ihmistuntemusta, vaikka ei sitä koskaan ääneen myöntänytkään. Orja oli hänen omaisuuttaan, mutta myös korvaamaton apu Rooman monimutkaisessa poliittisessa pelissä. Kun aurinko nousi korkeammalle taivaalle, Rooman kaupunki heräsi täyteen elämään. Patriisit, plebejit ja orjat, kaikki osallistuivat ikuisen kaupungin päivittäiseen rytmiin, kukin omalla paikallaan. Valtakunnan sydämessä sykkivät niin loisto kuin varjotkin, kaikki osana suurta Roomaa, maailman mahtavinta imperiumia. Mutta Rooman valtakunnan todellinen voima ei piilenyt vain sen mahtavassa pääkaupungissa. Imperiumin rajat ulottuivat 3 mantereelle, ja sen provinssit tarjosivat rikkauksia, joita ilman ikuinen kaupunki ei olisi voinut kukoistaa. Välimeren aallot kantoivat laivoja, jotka yhdistivät valtakunnan kaukaisimmatkin kolkat toisiinsa. Quintus Aemilius Severus seisoi laivansa kannella ja katseli horisonttiin, missä Italian rannikko alkoi jo häämöttää aamuauringon valossa. Hispaniasta kotoisin oleva kauppias oli matkalla Ostiaan, Rooman satamakaupunkiin, mukanaan lastillinen Baetikasta peräisin olevaa oliiviöljyä, provinssin kultaista nestettä. Tällä kertaa teemme hyvät kaupat, Lucius, hän sanoi nuoremmalle veljenpojalleen, joka oli ensimmäistä kertaa mukana kauppamatkalla. Roomalaiset maksavat hyvin laadukkaasta öljystämme, ja tämä erä on parasta, mitä tiluksiltamme on koskaan puristettu. Laiva keinui rauhallisesti Tyrhenanmeren aalloilla.
Quintus oli tehnyt tämän matkan jo 20 kertaa, mutta silti Ostian sataman näkeminen sai hänen sydämensä sykkimään nopeammin. Siellä kohtasivat kaikki maailman kauppiaat Galliasta, Afrikasta, Egyptistä, Kreikasta ja vähästä Aasiasta. Näetkö nuo laivat? Hän osoitti kauempana purjehtivia aluksia. Tuo egyptiläinen rahtilaiva kuljettaa viljaa ja tuo pienempi alus, siellä on todennäköisesti täynnä gallialaisviiniä. Kaikki tiet johtavat Roomaan, mutta niin tekevät myös kaikki meritiet. Samaan aikaan kaukana pohjoisessa Britannian provinssissa komentaja Gaius Flavius Aquila katseli mietteliäänä keskeneräistä siltaa, joka ylitti pienen joen Camulodunum kaupungin lähistöllä. Sade oli viivästyttänyt rakennustöitä, mutta nyt aurinko pilkisti pilvien lomasta. Tämä silta ei ole vain rakennelma kivestä ja puusta, hän selitti nuorelle tribunilleen Markukselle. Se on silta roomalaisen järjestyksen ja paikallisten tapojen välillä. Meidän on ymmärrettävä näitä kelttiheimoja, jos haluamme hallita heitä viisaasti. Flavius oli viettänyt Britanniassa jo 7 vuotta ja oppinut kunnioittamaan paikallisia asukkaita, vaikka Roomassa heitä pidettiin usein vain barbaareina. Huomenna tapaamme Katuvelauni-heimon päällikön, hän jatkoi kävellessään sillan rakennustyömaalla roomalaisten sotilaiden ja paikallisten työmiesten keskellä. Hän on viisas mies, joka ymmärtää yhteistyön edut. Hänen tyttärensä on mennyt naimisiin roomalaisen kauppiaan kanssa. Tällaisia liittoja meidän tulee edistää. Kaukana etelässä, Egyptin provinssissa, aurinko paahtoi armottomasti Niilin laakson viljavainioita. Nefertari aleksandrialainen maanviljelijä valvoi työntekijöidensä vehnän korjuuta. Hänen perheensä oli viljellyt näitä maita jo ennen roomalaisten tuloa, mutta nyt heidän satonsa päätyi suurelta osin Roomaan. Tänä vuonna sato on runsas, hän totesi tyytyväisenä vanhalle Keperalle, joka oli työskennellyt hänen isänsä palveluksessa. Rooman prefekti tulee olemaan tyytyväinen. Nefertari oli oppinut tasapainoilemaan 2 maailman välillä. Hän kunnioitti esi-isiensä egyptiläisiä perinteitä, mutta oli myös omaksunut roomalaisia tapoja ja oppinut latinaa kaupankäyntiä varten. Huomenna lastaamme viljan laivoihin, hän sanoi katsellessaan kultaisia peltoja, joilla työntekijät leikkasivat vehnää sirpeillään. 2 kuukauden kuluttua tämä vilja ruokkii Rooman kansalaisia. On kummallista ajatella, että keisari itse saattaa syödä leipää, joka on leivottu meidän vehnästämme. Auringon laskiessa Välimeren ylle Quintuksen laiva saapui viimein Ostian satamaan. Satama kuhisi elämää, orjat purkivat lasteja, kauppiaat neuvottelivat hinnoista ja tullivirkailijat tarkkailivat kaikkea. Tervetuloa Roomaan, veljenpoikani, Quintus sanoi hymyillen Luciukselle, kun he astuivat maihin. Huomenna viemme öljymme kaupunkiin ja tapaamme ostajamme, mutta tänä iltana nautimme sataman vieraanvaraisuudesta. Tiedän majatalon, jossa tarjoillaan erinomaista hispanialaista viiniä, melkein kuin kotona. Aamun ensimmäiset auringonsäteet valaisivat Rooman kukkuloita, kun filosofi Lucius Annaeus Seneca asteli rauhallisesti kohti yksityistä puutarhaansa Esquilinus kukkulalla. Hänen valkoiset hiuksensa ja partansa hohtivat kultaisessa valossa, ja hänen ryhtinsä oli edelleen suora huolimatta 60 vuodestaan. Mestari, olemme jo odottaneet, huudahti nuori Publius, yksi hänen innokkaimpia oppilaitaan, joka istui muiden nuorten miesten kanssa marmoripenkillä plataanin puiden varjossa. Seneca nyökkäsi lempeästi ja asettui istumaan tuolilleen, joka oli asetettu oppilaiden eteen. Tänään Seneca aloitti rauhallisella äänellä. Keskustelemme stoalaisuuden perimmäisestä opetuksesta, siitä, kuinka ihminen voi saavuttaa mielenrauhan maailmassa, joka on täynnä epävarmuutta. Hänen silmänsä liikkuivat hitaasti oppilaasta toiseen, joista jokainen oli tullut eri taustoista.
Oli patriisien poikia, nousevia ritarisäädyn jäseniä ja jopa vapautettujen orjien jälkeläisiä. Keisari Nero itse on ollut oppilaani, mutta en ole varma, onko hän koskaan todella ymmärtänyt opetuksiani. Hän lisäsi hiljaisemmin, tietäen, että tällainen puhe saattoi olla vaarallista. Stoalainen hyve ei ole vain tietoa, vaan elämäntapa. Keskustelu eteni vilkkaana, kun oppilaat esittivät kysymyksiä, ja Seneca vastasi niihin viisaudella, joka oli kertynyt vuosikymmenien opiskelun ja kokemusten myötä. Mestari, kysyi nuori Titus, patriisisuvun Vesa, kuinka voimme säilyttää mielenrauhan, kun maailma ympärillämme muuttuu jatkuvasti? Imperiumimme on valtava, mutta eikö sekin ole altis muutokselle? Seneca hymyili, tyytyväisenä kysymyksen syvällisyydestä. Kaikki maallinen on väliaikaista, Titus. Roomakin on vain hetki ikuisuudessa. Mutta hyve, oikeudenmukaisuus ja viisaus, ne ovat ajattomia. Niiden harjoittaminen tuo todellisen mielenrauhan, jota mikään ulkoinen voima ei voi järkyttää. Kun aurinko nousi korkeammalle taivaalle, Rooman termit eli kylpylät alkoivat täyttyä kansalaisista. Karakallan valtavat kylpylät, jotka pystyivät palvelemaan 1000 kylpiää kerrallaan, olivat täynnä elämää. Marmoriseinät ja lattiat hohtivat puhtauttaan, ja vesi virtasi jatkuvasti akveduktien tuomana. Senaattori Marcus Cornelius Rufus, nyt vanhempi ja harmaantuneempi kuin tarinaamme aloittaessa, astui Frigidarium-altaaseen, nauttien viileän veden virkistävästä vaikutuksesta kuuman Caldarium-kylvyn jälkeen. Markus, huudahti toinen senaattori, Gaius Plinius, joka oli jo altaassa. Kuulin, että puheesi senaatissa eilen oli vaikuttava. Keisari itse kuulemma nyökkäili hyväksyvästi. Markus hymyili vaatimattomasti ja laskeutui veteen Pliniuksen viereen. Puhuin vain siitä, mikä on totta. Provinssien verotus on saatava oikeudenmukaisemmaksi, jos haluamme säilyttää rauhan. Heidän keskustelunsa jatkui politiikasta ja filosofiasta, kun he nauttivat kylpylän ylellisyydestä. Toisella puolella kylpylää, plebejeille tarkoitetussa osastossa, leipuri Titus Valerius hieroi väsyneitä lihaksiaan lämpimässä vedessä. Nämä kylpylät ovat todellinen Rooman ihme, hän sanoi vierustoverilleen, kauppiaalle nimeltä Lucius. Missä muualla maailmassa tavallinen leipuri voisi nauttia tällaisesta ylellisyydestä? Lucius nyökkäsi. Ja missä muualla voisimme kuulla uusimmat juorut ja uutiset? Kuulin juuri, että Egyptistä on tulossa ennätyksellinen vehnäsato tänä vuonna. Ehkä leipäsi hinta laskee vihdoin, ystäväni. He nauroivat yhdessä, unohtaen hetkeksi jokapäiväiset huolensa. Kylpylän reunalla, pukuhuoneen lähellä, vapautettu orja Aleksandros, nyt Markus Corneliuksen luotettu kirjuri ja ystävä, keskusteli vilkkaasti nuoren kreikkalaisen runoilijan kanssa. Rooma on muuttunut paljon niistä päivistä, kun saavuin tänne orjana, hän sanoi hiljaisella äänellä. On yhä enemmän meitä, jotka olemme nousseet vapauteen ja jopa vaurauteen. Tämä on Pax Romanan todellinen voima. Se antaa mahdollisuuden niillekin, jotka syntyvät alimpiin asemiin. Runoilija nyökkäsi, mutta hänen silmissään oli epäilys. Mutta kuinka kauan tämä rauha kestää, ystäväni? Historia opettaa, että mikään imperiumi ei ole ikuinen. Aurinko alkoi laskea Rooman ylle, värjäten kaupungin rakennukset kultaisiksi ja punaisiksi. Vanha senaattori Marcus Cornelius Rufus istui foorumin reunalla, Jupiterin temppelin portailla, katsellen ihmisiä, jotka kulkivat ohi päivän päättyessä. Hänen uskolliset orjansa odottivat kunnioittavan välimatkan päässä, valmiina saattamaan herransa kotiin, kun tämä olisi valmis. Markus katseli Rooman sydäntä, Forum Romanumia, joka levittäytyi hänen edessään. Temppelit, basilika, senaatin talo, kaikki todistuksena Rooman mahdista ja järjestyksestä.
Ajatteletko jälleen suuria ajatuksia, ystäväni? Kysyi ääni hänen viereltään. Se oli Aleksandros, joka oli saanut vapautensa vuosia sitten, mutta oli pysynyt Markuksen palveluksessa omasta tahdostaan. Markus hymyili vanhalle ystävälleen ja teki tälle tilaa viereensä. Katson tätä kaikkea, hän sanoi, viitaten kädellään foorumia kohti, ja mietin, mitä jälkipolvet ajattelevat meistä. Olemme rakentaneet jotain suurta, tiet, akveduktit, lait, rauha, joka ulottuu Britanniasta Egyptiin, Hispaniasta Syyriaan, mutta kestääkö se? Aleksandros oli hetken hiljaa, katsellen auringon viimeisiä säteitä, jotka kultasivat Kapitolium-kukkulan temppelit. Mikään ihmiskäsin rakennettu ei ole ikuista, hän vastasi viimein. Mutta ajatukset, ideat, kulttuuri, ne voivat elää ikuisesti. Ehkä se on Rooman todellinen perintö. Markus nyökkäsi hitaasti. Toivon, että olet oikeassa, ystäväni. Olen nähnyt Rooman kasvavan ja kukoistavan. Olen palvellut sitä parhaani mukaan. Mutta näen myös merkkejä, jotka huolestuttavat minua. Korruptio, ylellisyyden tavoittelu, vanhojen hyveiden unohtaminen. He istuivat hiljaisuudessa, kun aurinko laski Tiberiin taakse ja ensimmäiset tähdet syttyivät taivaalle. Foorumin soihdut syttyivät yksi kerrallaan, luoden lämmintä valoa marmoripylväisiin. Tiedätkö, Aleksandros, Markus sanoi viimein, kun olin nuori, ajattelin, että Rooma oli ikuinen. Nyt vanhana miehenä ymmärrän, että mikään ei ole. Mutta ehkä se ei olekaan tärkeintä. Tärkeintä on, että teemme parhaamme omana aikanamme, jätämme maailman paremmaksi kuin sen löysimme. Aleksandros laski kätensä vanhan senaattorin olkapäälle, ja he katsoivat yhdessä, kuinka Rooma valmistautui yöhön, ikuinen kaupunki, hetkellisessä rauhassaan.